Hyvä. Tervetuloa taas tänään yhteiseen kokoontumiseen ja aloitetaan päivän teemaan liittyvällä Marian kiitosvirsi, Luukas 1, jakeesta 46. Silloin Maria sanoi, minun sieluni ylistää Herran suuruutta, minun henkeni riemuitsee Jumalasta vapahtajastani, sillä hän on luonut katseensa vähäiseen palvelijaansa. Tästä edes kaikki sukupolvet ylistävät minua autuaaksi, sillä voimallinen on tehnyt minulle suuria tekoja. Hänen nimensä on pyhä. Polvesta polveen hän osoittaa laupeutensa niille, jotka häntä pelkäävät. Hänen kätensä on tehnyt mahtavia tekoja. Hän on lyönyt hajalle ne, joilla on ylpeät ajatukset sydämessään. Hän on syössyt vallanpitäjät istuimiltaan ja korottanut alhaiset. Nälkäiset hän on ruokkinut runsain määrin, mutta rikkaat hän on lähettänyt tyhjin käsin pois. Hän on pitänyt huolen palvelijastaan Israelista. Hän on muistanut kansansa ja osoittanut laupeutensa Abrahamille ja hänen jälkeläisilleen ajasta aikaan, niin kuin hän on isillemme luvannut. Henkeni riemuitsee Jumalasta vapahtajasta, niin sanoi Maria. Ja tämä vapahtaja kasvoi silloin jo hänen kohdussaan. Ja Maria liittyi tässä vanhan testamentin messiasprofetioihin ja antoi kunnian ja ylistyksen Jumalalle siitä, mitä Jumala on tekemässä. Ja tällä Marialla oli todella suuri kutsumus ja ainutlaatuinen kutsumus, mutta silti piti itseään vain vähäisenä palvelijana. Hän näki, että kutsumuksen ja tehtävän todellinen täyttäjä on Jumala itse. Ja sama on edelleen tänä päivänä, että meidän ei ole syytä hakata, röyhistellä omaa osaamistamme, vaan olla kiitollisia siitä, millä tavalla Jumala osoittaa hyvyyttään tässä ajassa ja käyttää meitä siinä välikappaleinaan, työtovereinaan. Ja samoin kuin hän teki myös Marian ja muiden vanhan testamentin ja uuden testamentin kutsuttujen kautta ja kanssa. Rukoillaan. Me kiitetään, jos sä olet tullut maailmaan vapahtajaksi, pelastajaksi, syntien sovittajaksi. Ja kiitetään myös siitä, että meillä on sama kutsumus olla sun työtovereitas, palvelijoita, joiden kautta sä viet omaa työtäsi eteenpäin, osoitat rakkauttas ihmisille kaikkina aikakausina ja pyydetään, että myös meidän aikana sun rakkaus saa tavoittaa uusia ja uusia ihmisiä. Kiitos, että oot tänään meidän keskellä. Aamen. Aloitetaan tänäänkin ylistyksellä. Jouni Joensuun joukkue johtaa meitä ylistykseen ja tervetuloa. Ja näitä lähetyksiä voi katsella jälkikäteen ainakin puheosuuksia nettipalvelusta YouTube-kanavalta Palatsi-seurakunta hakusanalla. Ja Arja Kristiina hoitaa näitä tallenteita ja äänentoistoa. Ja Marko näyttää sanoja taululle, niin voi yhtyä ylistykseen ja laulujiin mukaan. Tilaisuuden loppupuolella on yhteisiä rukousaiheita, niitä voi kirjoitella ja liikkua vapaasti ja käydä kirjoittaa. Tuossa on laatikko käytävän puolella, kahvion puolella. Reino Virtanen johtaa meitä sitten rukoukseen ja tilaisuuden päätökseen. Ja mä oon Jukka Hammareen. Ja kahvio on taas sitten auki, kun tilaisuus päättyy. Ainakin Rami on luvannut palvella siellä ja ehkä muitakin tulee talkoisiin mukaan. Thank you.
meidän paikkaa ja asemaa, Jeesus, sun perhekunnassa. Kiitos siitä. Kiitos, Herra, sun hyvyydestä, sun rakkaudesta, sun armosta, joka on mittaamaton. Sä et sitä mittailemaan, sä runsaasti annat armoa meille jokaiselle. Kukaan meistä ei ole vajavainen. Me saadaan luottaa ja uskoa siihen ja vahvistaa toinen toisessamme sitä. Me saadaan ottaa sitä armoa vastaan entistä enemmän. Kiitos. Otetaan ennen todistuksia ja muita puheenvuoroja on pieni pätkä. Oltiin tuossa kolmannen kerran tämmöisessä yhteisövalmennusviikon lopussa tavoitteena päästä jyvälle siitä, mitä Jumala on tekemässä, mihin hän haluaisi meitä johtaa ja mitä se pitää sisällään. Joitain tärppejä voitaisiin vaikka siitä jakaa. Tänne vaan joukkue. Areenalle. Mä voin kertoa ensimmäisenä terveisiä sieltä. Mä olin tosiaan eka kertaa tässä. Tämähän oli jo kolmas kerta. Ja mun käsittääkseni Juha on ollut kaikki ne kolme kertaa. Joo. Juha ja Jukka on ollut kaikki ne kolme kertaa ja ilmeisesti meiltä on aina ollut vähän eri kokoonpano siellä. Joo. Ja mä olin nyt eka kertaa siellä mukana, Marko oli jo viimeksi. Ja ihan silleen rakenteellisesti mun täytyy sanoa, että oli todella hyvin järjestetty koulutus. Mun odotukset ei ollut kauhean korkeat. Jostain syystä mulla ei kukaan ollut mainostanut, mitä hyvästä koulutuksesta on kyse. Tai sitten mä en ollut vaan ymmärtänyt. Ehkä voi olla mun käsityksestäkin vikaa. Mutta siis siellä oli tosi lyhyet 5 minuutin, 15 minuutin alustukset, jotka meni aivan asiaan. Ne meni todella niin kuin seurakunnan rakenteeseen, seurakunnan haasteisiin, seurakunnan niin kuin tällaisiin voimavaroihin. Ja sitten niitä lähdettiin työstämään niin kuin omilla tiimeillä. Ja me nimenomaan käytettiin ne ajat torstaista lauantaihin siihen, että me keskusteltiin siitä, mikä on palatsiseurakunta ja mitä meille kuuluu ja mitä meille voisi tulevaisuudessa kuulua. Ja mun täytyy sanoa, että mä olin aivan innoissani siitä koulutuksesta. Musta oli ihana yhdessä pohtia sitä. Ja tuli sellainen olo, että voi kun me voitaisiin koko seurakunta yhdessä käydä tätä keskustelua läpi. Että mitä kenelläkin on. Ja sitten siellä oli ihania. Siellä oli unohdettu ylistystä ja rukousta. Eli siellä väleissä oli tällaisia hetkiä, milloin me rukoiltiin ja ylistettiin yhdessä. Ja sitten tuli muutamia niin kuin todistuksiakin siellä. Ja mun täytyy sanoa, että oli todella hyvin järjestetty koulutus. Mä tiedän, että meillä oli kaikilla niin kuin vähän samoja juttuja, niin mä kerron vaan tämän osuuden. No niin. Mä olin siellä nyt toista kertaa ja siinä koulutuksessa oli kyllä semmoinen hyvä puoli, että siellä tuli paljon niin kuin uusia ideoita, kun sitä työstettiin vähän niin kuin tämän
opetustiimin niin kuin johdolla, että minkälaisia juttuja voitaisiin niin kuin tehdä. Ja siellä tuli uusia oivalluksia moneen asiaan. Joo, oli ihan hyvä. Hyvä kyllä. Kannattaa osallistua siihen viimeiseenkin koulutukseen. Että. Joo. Meitä oli siellä vähän eri puolta Suomea, tai ei ollut mikään Tampereen ja se lähiympäristön. Kaukaisin ryhmä oli Oulusta. Yksi kouluttaja Norjasta. Joo, Norjasta oli yksi kouluttaja. Osa opetuksesta oli englanniksi. Mun teki se vaikutus, että miten me voidaan niin kuin toisaalta tiiminä ottaa vastaan ja toisaalta sitten koko siinä suurena ryhmänä pystyttiin niin kuin, oppimaan toinen toisiltamme. Se oli huikeeta. Yksi näkökulma, mikä siellä aukesi ainakin meidän porukalle, oli, että miksi seurakunta ainakin joidenkin mielestä junnaa paikoillaan. Se on, että on liikaa opettajia, liikaa paimenia. Tai ei niitä ole liikaa, mutta sitten on liian vähän niitä, jotka käyttää muita armolahjoja, esimerkiksi profetoiminen, evankelistat ja taikka siis apostolit, joilla on hyvin tämmöinen eteenpäin kauaskatseinen näkökulma, antaa usein seurakunnalle haasteita, jotka joskus näyttää ylivoimaisilta, mutta kun vähän aikaa on eletty, niin nehän vaan toteutuu. Eli tavallaan tämmöisiä sisäisiä kehityshaasteita, että se Jumalan monipuolinen varustava voima voisi entistä selkeämmin näkyä meidän keskellä. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että semmoinen ilmapiiri muuttuisi joksikin pakkotekemiseksi päinvastoin. Siinä vaan tavoitellaan sitä, että Jumala pääsee ilmenee myös muilla tavoilla kuin mihin ehkä on eniten totuttu. Ja nämä, mitä tuolla seinällä näkyy, niin on tämmöisiä muiden ryhmien meidän antavia tsemppilappuja, taikka profetoimistakin sieltä voi löytyä, tai rukousta, jota he rukoilevat meidän puolesta. Eli jokaiselle porukalle tuli tämmöisiä terveisiä. Voidaan niistä ainakin osa tsekata. Tässä taitaa lukea, että palatsiseurakunta, Jumalan maja ihmisten keskellä. Tästä on aika paljon saatu palautettakin, että ilmapiiri on tämmöinen kodikas. No sitten on myös, että Pyhän Hengen puhdistava tuli roihua palatsin ympärillä. Saisi varmaan sisälläkin roihuta, ei haittaisi mitään. Ja Herra iloitsee pienten alkujen päivistä. Tämä tuli varmaan sen jälkeen, kun oltiin kerrottu, mitä haasteita on nähty. Ja on myös tämmöinen, nyt se tapahtuu, eli se mitä Jumala on tekemässä. Epämukavuusalue on epävarma paikka, mutta ei vaarallinen tai turvaton. Olkaa rohkeita. Ja evankelistoille ja muillekin, kuinka ihana tuon ilosanoman tuojan jalat. Joo, mä voin lukea kans muutaman. Teidän seurakuntanne on kallisarvoinen. Herran uudistaa sitä tahtonsa mukaan. Ja sitten tuli tämmönen I'm your joy. I'm God of surprises. I'm the spark that lights your fire. Eli suomeksi olisi niin kuin, että minä olen teidän ilonne. Minä olen yllätysten Jumala. Ja minä olen Jumala, joka sytyttää teidän tulenne. Rukousta Jumalan siunausta ja iloa palatsille. Henkilökohtaiset jakamiset rohkaisevat ja tuovat aitoutta, viisautta ja iloa ja rohkeutta niihin. Uudet opetuslapset tulevat yllättämään laadullaan ja määrällään. Ja sitten oli vielä yksi tämmöinen näkyy tuossa keskellä kuvassa tuommoinen puu, jolla on aika vankat juuret tuolla
maanpinnan alapuolella. Joku oli nähnyt tämmöisen kuvan ilmeisesti, joo. Mä luulen, että ne juuret tarkoittaa sitä, että me on, oliko se nyt 95 vuodesta lähtien toimittu. Että ei ole ihan pari vuotta sitten perustettu tätä seurakuntaa. Tämä voi tämmöisiä muutamia, mitä meidän ryhmässä sanottiin meidän seurakunnalla, että te olette valo, joka valaisee tätä kaupunkia kirkkaammin kuin mitkään mainosvalot tai katuvalot. Te vedätte ihmisiä Kristuksen luo kuin valo yöperhosia. Sitten ilo uskollisuudestanne palvella Tamperetta. Olkoon uudistuksenne ihana ja kaunis. Herran kevätpurot virratkaa läpi seurakunnan. Herran valo valaiskoon sisäiset silmänne. Kiitos uskollisuudesta. Rohkeutta teesien kirjoittelu. Meillä rukoiltiin, me otettiin yksi sellainen hetki, missä me oltiin kaikki ihan hiljaa ja kuulettiin, että mitä Jumala haluaisi niin kuin tulevaisuudessa meidän seurakunnalle. Niin tuli tosi raju kuva, eikä ollut minulle tullut kuva. Mä olin ihan, että wow, nyt lähti ihan toiselle levelille, kun Juhannakin sellaisen kuvan, että oli vasara ja sitten se niin kuin vähän aikaa oli, ja tulikin teesit. Että laitettiin teesit ja meillä tuli sellainen olo, että muutoksen aika. Ja just niin kuin Jukka sanoi, ei se nyt tapahdu sille, että nyt tässä kaikki uusiksi vaan. Mutta sellainen, niin kuin, että Jumalan kutsu, että Jumala kutsuu meitä muutokseen. Hän on sellainen aina uutta luova. Ja hän tekee sen totta kai meidän persoonien kautta. Mutta se oli niin kuin aika rajua, että sitten aloitettiin, että aha, että mieli avoimeksi nyt. Mä jaan vielä senkin, että Jukka sai siihen niin kuin samaan aikaan sanat, että tottumus on toinen luonto. Ajatelkaa, miten Pyhä Henki niin kuin vahvisti meille niin kuin kahden ihmisen kautta, toisistaan tiettämättä samaan aikaan kokee tällaiset sanat. Niin kyllähän se vahvisti meille aika vahvasti sitä meidän työskentelyä siinä kohtaa, että okei, otetaan nyt ihan avoin mieli. Sen takia että tämä seuraava lappu, kun me jaettiin vähän tästä, niin sitten tuli toisena, että reformaatio, wow, ja siinä on tulelieskoja. Jumala luo uutta ja teidän kauttanne, luottakaa siihen. Nimenomaan tämä persooni ja meidän persooni, että ei tietenkään mitään sapluunaa jostain tiputeta, vaan se, mitä me ollaan yhdessä. Johdetaan jokainen kävijä omalle paikalleen. Mikä rivistö? Uudistuksen ajat ovat tulossa. Ja sitten tuli tällainen, että tämän oli, mistähän se on tuolla, mutta yritetty piirtää kapulaa. Eli juoksukapulaa, se on siinä, no, suuria taiteilijoita siellä. Kapulan vaihtoaika, kysymysmerkki. Kuva siitä kapulan vaihtohetkestä, missä ensimmäinen juoksija ja toinen juoksija ovat samalla alueella ja juoksevat yhdessä. Ja meidän mielestä tämä oli siis tämä oli niin kuin oikeastaan tiedon sana, voi melkein sanoa. Eli mä ainakin yhdistän sen heti Tuomakseen ja Jukkaan. Eli on tapahtumassa se kapulanvaihdos, mutta tällä hetkellä he juoksee samalla alueella. Tiedättekö, Tuomas ei ole vielä täysin vastuussa, Jukka ei ole voinut täysin antaa sitä, mutta se siirtymä, ymmärrätte, eikö niin? Se oli todella rohkaiseva jotenkin, että vau, Herra puhuu jonkun kautta. Joo, tällaisia palautteita. Me ajateltiin, että näitä on kiva jakaa. Tietysti kun me koettiin siinä niin paljon, täytyy sanoa, että mä oon itsekin ollut ihan prosessissa koko eilisen päivän ja tämän päivän, koska musta tuntui, että Jumala latasi muhun jotain nyt niin paljon sellaista, mitä mulla ei ole vielä edes sanoja, mutta sellainen ilo ja sellainen innostus. Ja Tuomas sanoi mulle puhelimessa, että toivottavasti tämä ei nyt sitten sammu. Mä oon innostuja, mä tiedän. Mutta nyt oltiin jonkun sellaisen äärellä, joka niin kuin mussa herätti sellaista elämää. Musta tuntuu, että me oltiin elämän äärellä. Tämä on jotain sellaista, mitä Jumala haluaa tehdä. Ja hän tekee sen kauniisti ja rauhassa. En mä nyt niin kuin oikeasti, että haluan niitä, jotka ajattelevat, että ahistus. Niin tämä oli hyvä koulutus ja se herätti sellaista aivomyrskyä, mikä mun mielestä teki mulle tosi hyvää. Joo. Kapulanvaihto ei ole siis samalla tavalla määritelty kuin juoksukilpailusta. Jos se menee vähän pitkäksi, niin sit se on hylätty. Tässä voidaan juosta vaikka useampi kierros rinnakkain, ei haittaa mitään. Kaikessa rauhassa. Joo.
Ja näitä teemoja varmasti työstetään jatkossa. Ainakin oli ajatus, että otettaisiin kaksi tämmöistä rantapäivää, jossa olisi joku teema tältä alueelta, kummassakin joku eri teema, joiden puolesta sitten voitaisiin rukoilla siellä enempi ja työstää enempi ja samalla pitää juhlia, kesäjuhlia sellaisella porukalla, kun kukin pääsee sitten paikalle. Jees, mitäs vielä? Nyt oli sitten taas vapaan sana, voi profetoida. Se oli se, mitä meille tarvitaan lisää ja voi myös todistaa, kertoa, mitä Jumala on tehnyt omassa elämässä tai millä tavalla omat todistukset on vaikuttanut toisiin ihmisiin. Ehkä nämä olisivat tämmöisiä rohkaisevia esimerkkejä myös, jotka veisi asiaa eteenpäin. Haluaisiko joku näistä teemoista jakaa, mutta voi jakaa muitakin. Mitä mielen päällä on. Tarvittaessa tuo mikkiä sinne lähemmäksi, jos tarvii. Tänään tuli semmoinen kuva tuolla yhdessä seurakunnassa, että rakkaus voittaa pimeään. Ja miettikää sitä, millä alueella tällä hetkellä olemme. Olemme Nekalassa, Tampereen synkintä aluetta poliisien mielestä, virkavallon mielestä. Eihän me voida itsestämme rakkautta vääntää, mutta rukouksessa voimme saada herralta rakkautta ja se, että kuuntelisimme edes lähimmäistä, se olisi jo paljon. Aamen. Siinä on se koko kristinuskon sanoman ydin rakkaudesta käsin. Jumala lähetti Jeesuksen meitä varten ja myös meidän ympärillä olevia varten. Vielä. Joo, ole hyvä. Mä voin tuoda mikin sinne. Ei tiedä, kuuluuko. Asia on lyhyt ja ytimäkäs. Mä oon kokenut jo pitkään näin, että Jumala tulee toimimaan tässä seurakunnassa sellaisella tavalla, jota kukaan ei teistä tai moni ei voi edes aavistaa. Jumala tulee mullistamaan mielenalueen siis omalla hengellänsä. Ja ainoastaan Jumala voi tehdä sen omalla hengellä. Me emme voi tehdä itse itsessämme mitään, vaan Jumala tekee sen. Ja te saatte, tai me saadaan nähdä Jumalan suuria ihmeitä, miten meidän ajatusmaailma, miten meidän henki ja sielu, kokonaisuus muuttuu tässä seurakunnassa. Tämä jääköön koeteltavaksi. Jeesuksen nimessä, aamen. Kiitos. Mielenmuutoksen saa aikaa ehkä päiväksi tai kahdeksi ihan omasta takaa, mutta sitten huomaa, että olipas kovin lyhkäinen juttu. Ehkä Jumala on se, joka meissä saa ne todelliset muutokset aikaan ja ne on sitten ihan erilaisia kuin se, että mitä pelkällä tsemppaamisella saa. Mutta meidän suostumus tarvitaan aina ja tsemppaaminen ei ole pahasta päinvastoin, se edesauttaa asiaa. Ja vähän samankaltainen profetia Jumalan voiman ilmenemisestä tuli, olisiko viikko tai kaksi takaisinpäin. Oli hyvin samankaltainen sanoma. Ja sitten, kuka haluaa jatkaa? Joo, kerro. Joku mikrofoni tässä oli esillä ja siihen joku kävi puhumassa. En muista enää nimeä, tai en mä edes kyllä tainnut tunteakaan henkilöä. Mutta löytyy varmaan noista YouTube-tallenteista. Joo. Eli vain viikko aikaa. Joo, ole hyvä. Mä tuun jakaa yhden kuvan, minkä mä sain siellä ylistyshetkessä, no ei siellä varmaan edes väliä, mutta missä kohtaa, mutta me oltiin työstetty ja sitten me palattiin siihen kirkkosaliin ja alettiin ylistämään, niin mä näin kuvan niin kuin, kirjekuoresta.
Sille, että se kirjekuori oli just näin. Ja sitten siinä kirjekuoren tässä alaosasta, nämä alaosan niin kuin nämä siivekkeet tonne ja tonne, oli niin kuin kyyhkysen siivet, ja sitten sen kyyhkysen pää oli tässä, ja sitten se vartalo niin kuin meni tänne alaspäin. Eli se kyyhkynen oli silleen tälleen näin, että se lehahteli, ja sitten samaan aikaan se kirjekuori oli näin auki. Ja mä koin, niin kuin, että pyhähenki jotenkin, niin kuin, että sinulle on postia, avaa se, lue se, vähän sellainen kutsu, tiettäkö se kirja, ja että pyhähenki vaan voi sen mulle kirkastaa. Ja sitten niin kun mä menin sen jakamaan ja sitten mä alkoi harmittaa, että voi itse, kun mä olin mitään sanan kohtaa siihen. Että mä olisin halunnut vahvistaa sen sanalla, tiettäkö, että kun tuli joku kuva. Ja sitten siinä, kun mä menin kirkkopenkkiin, varmaan mua vähän jännitti, niin sitten kun mä menin siihen penkkiin takaisin, niin sitten ne sanat tuli. Olisi pitänyt varmaan vähän malttaa odottaa. Mulla nousi tällainen kohta, että sinun turvasi on ikiaikojen Jumala, sinua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Tämä on 5. Mooseksen kirjasta ja luku 33 ja jae 27. Mä koen sen kuvan sille, että niin kuin pyhä henki tekee, niin kuin pyhän hengen kautta me vaan voidaan ymmärtää, niin kuin vastaanottaa Jumalan rakkautta. Et kun meillä on niin kuin näitä kipuja elämässä ja hylkäämisen kokemuksia, niin me ei pystytä vastaanottamaan, vaikka me kuinka luettaisiin, että Jumala on iankaikkinen Jumala ja sinua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Jos sulla on kokemus siitä, että Jumala ei ole niin kuin ollut sua lähellä, jos ei ihmiset ole sua rakastanut niin, että sä oot kokenut sitä turvallisuutta, niin sun on tosi vaikea ottaa sitä Jumalan rakkautta vastaan. Enkä mä tarkoita, että se on mahdotonta. Pyhä henki voi tehdä sen siitä huolimatta, vaikka sulla olisi ollut minkälaisia kokemuksia. Mutta jotenkin se pyhän hengen niin kuin se. Ja sitten toinen kohta, minulla on nyt vähän liian monta sivua täällä auki, mutta Johanneksen evankeliumista. Henki on se, joka tekee eläväksi, ei liha mitään hyödytä. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja ovat elämä. Eli pyhä henki teki opetuslapsillekin. Eihän ne ymmärtänyt paljonkaan Jeesuksen puheesta, kunnes sitten tuli henki ja he alkoivat tajumaan kaikkea tätä. Totta kai Jeesus myös opetti heitä, mutta ymmärrätte siis. Joo. Ja sitten seuraavana aamuna, kun oltiin valmistautumassa taas sinne lähtöön, niin mä koin, että niin kuin Jumala antoi vielä korkeaveisusta sellaisen kohdan, jonka mä koin ensin itselleni, että no niin, nyt se rakkauskirja alkoi aukea. Mutta sitten mä aloin jotenkin ajattelemaan, että ehkä tämä on meille kaikille, niin kuin koko meidän yhteisölle. Kuule, rakkaani tulee, katso, tuolla hän tulee hyppien vuorilla kiiteen kukkuloillani. Rakkaani on kaselin kaltainen tai nuoren peuran. Katso, tuolla hän seisoo seinämän takana, katselen ikkunasta sisään, kurkistelen ristikoista. Rakkaani lausuu ja sanoo minulle, nouse armaani sinä kaunoiseni ja tule. Sillä katso, talvi on väistynyt, sateet ovat ohitse, ovat menneet menojaan. Kukkaset ovat puhjenneet maahan, laulun aika on tullut ja metsäkyyhkysen ääni kuuluu maassamme. Viikunapuu tekee keväthedelmää, viiniköynnykset ovat kukassa ja tuoksuvat. Nouse armaani sinä kaunoiseni ja tule. Kyyhkyseni, joka piilet kallion kolossa vuoren pengermillä, anna minun nähdä kasvosi, anna minun kuulla äänesi, sillä suloinen on sinun äänesi ja ihanat ovat sinun kasvosi. Pyhän hengen kutsu, että juuri sellaisena kuin sinä olet, juuri sellaisena elämäntarinalla ja jutulla, Jumala haluaa just sua niin kuin käyttää meidän tässä yhteisössä olemaan osa tätä meidän kokonaisuutta ja niin kuin, eikä se tarkoita sitä, että sun tarvitsee tulla tänne mikin taakse, mutta saat tulla. Ihana on sinun äänesi. Kauniit ovat sinun kasvosi. Mutta myös se, että kaikella sillä, mitä sä koet, että sulla on halu ja niin kuin sellainen ilo tehdä, niin se. Ja sitten jos ei ole mitään halu ja iloa, niin saat olla ihan rauhassakin. Sekin on ihan ok. Lepää. Jotenkin tällainen. On sellainen sananparsi, että no joo, jääkö itse sanomatta, mutta jotenkin viime kerralla sanoin yhden psalmin kohdan ja koin, että se edelleen on tarkoitettu meille niin kuin tutkittavaksi ja mietittäväksi. Ja se oli psalmista 23, se yksi jae. Varmaan muistatte sen vielä. Tässä on näin, että sinä katat minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. Se on ensimmäinen lupaus. Ja toinen, sinä voitelet minun pääni tuoksuvalla öljyllä ja minun maljani on ylitse vuotavainen.
oikeastaan se, miksi halusin tulla sanomaan tämän uudestaan, niin herra on viime aikoina puhunut sellaisesta näkökulmasta, että ainakin minua, mutta mä sanoisin meille kaikille, hän kutsuu meitä semmoiseen jatkuvaan seurusteluun itsensä kanssa. Ehkä enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Eli oikeastaan mä ajattelen itse näin, että miten mä saan siellä arjen keskellä seurakunnassa tai muualla, miten mä saan yhä enemmän aikaa siihen, että mä olen hänen neuvottelussaan. Hän on paljon lähempänä meitä, mutta me usein käännämme katseemme poispäin. Ja nyt hän kutsuu, jotta nämä, mitä me tänään on kuultu, voi toteutua. Hän kutsuu sellaiseen jatkuvaan hetkelliseen suhteeseen itsensä kanssa. Ja sitä voi, mä uskon, että sitä voi harjoitella, opetella. Sitä voi miettiä, sitä voi elää. Hän janoaa sitä, että hän saa viettää aikaa sinun kanssasi. Ja me voidaan sitten tietysti kans janota sitä, että Herra, puhu meille. Anna meidän tuntea, että sinä olet enemmän vierellä kuin minä ymmärrän. Ja tämä oli se pointti, miksi mä luin uudestaan tämän viimekertaisen psalmin kohdan. Janotaan sitä, että me saadaan sellainen uusi rohkeus olla hänen neuvottelussaan. Janotaan sitä joka hetki. Tässä molemmissa viimeisissä oli nämä sama teema, Jeesuksen ja seurakunnan suhde, niin kuin sulhasen ja morsiamen suhde. Ja se ei ole vain etäsuhde, vaan se on hyvin läheistä kanssakäymistä. Vieläkö olisiko jotain, jota haluat jakaa? Unto, ole hyvä. Mitä enemmän on rukoista, niin sitä nopeammin tulee herätys tähän maahan. Se on vaan fakta totuus. Ei muuta kuin lähteä rohkeasti liikkeelle. Joo, Raamattu sanoo selkeästi, että ruko alkaa lakkaamatta. Olisiko vielä? Sitten voitaisiin jatkaa päivän teksteistä. Tämä ei ole kyllä ihan tämän vuosikerran mukaan, mutta Raamatusta kuitenkin. Marian ilmestyspäivästä oli kysymys tänään kirkkovuodessa, ja vaikka Luukas 1 ja jakeesta 26, niin katsellaan sitä pätkää. Kun Elisabet oli 6. kuukaudella, Jumala lähetti enkeli Gabrielin Nasaretin kaupunkiin Galileaan, neitsyen luo, jonka nimi oli Maria. Maria oli kihlattu Daavidin sukuun kuuluvalle Joosefille. Enkeli tuli sisään hänen luokseen ja sanoi, ole tervehditty Maria, sinä armon saanut, Herra kanssasi. Nämä sanat saivat Marian hämmennyksiin ja hän ihmetteli, mitä sellainen tervehdys mahtoi merkitä. Mutta enkeli jatkoi, älä pelkää Maria, Jumala on suonut sinulle armonsa. Sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan ja sinä annat hänelle nimeksi Jeesus. Hän on oleva suuri, häntä kutsutaan korkeimman pojaksi. Ja Herra Jumala antaa hänelle hänen isänsä Daavidin valtaistuimen. Hän hallitsee Jaakobin sukua ikuisesti. Hänen kuninkuudellaan ei ole loppua. Maria kysyi enkeliltä, miten se on mahdollista? Minähän olen koskematon. Enkeli vastasi, pyhä henki tulee sinun yllesi, korkeimman voima peittää sinut varjollaan. Siksi myös lapsi, joka syntyy, on pyhä ja häntä kutsutaan Jumalan pojaksi. Ja tiedä tämä, myös sukulaisesi Elisabet kantaa poikalasta, vaikka on jo vanha. Hän on jo 6. kuukaudella, hän, jota on pidetty hedelmättömänä.
Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Silloin Maria sanoi, minä olen Herran palvelijatar, tapahtukoon minulle niin kuin sanoit. Niin enkeli lähti hänen luotaan. Että Maria, armon saanut ja armoitettu. Eli tällaisella lähestyi tämä enkeli Mariaa, eikä Jumalan lähettiläs. Ja tätä samanlaista armoa tarvii jokainen ihminen, jos me lähestytään Jumalaa tämä ikään kuin synti edellä, laki edellä, niin siinä on kurjat oltavat. Mutta Jumala lähestyy meitä aina Jeesuksen kautta, armo edellä, rakkaus edellä. Ja silloin voidaan turvallisesti olla sellaisia kuin ollaan ja suostua siihen, mitä Jumala on meidän elämässä tekemässä. Myös Sakarias oli saanut profetian pojastaan, samoin kuin Maria tässä tekstissä. Ja Sakarialle ilmoitettiin Herran edelläkävijästä ja Marialle ja hänen sulhaselleen Joosefille eri tilanteissa ilmoitettiin luotusta Daavidin sukuun syntyvästä kuninkaasta, Messiaasta. Ja siihen aikaan kuninkailla aivan kuten nykyisinkin tuli olla vähintään se yksi adjutantti, joka valmistelee kuninkaan päämäärien toteutumista. Ja Johannes Kastajalla oli tällainen tehtävä suhteessa Jeesukseen valmistella taivaallisen kuninkaan tuloa. Ja nimi Jeesus merkitsee vapautta ja pelastaja. Ja tämä nimi tuli antaa tälle syntyvälle pojalle. Ja siihen aikaan nimi kuvasi hyvin selkeästi nimenkantajan olemusta ja tehtävää, että millainen hän on tai kuka hän on. Jeesuksessa tämä toteutui hyvin kirjaimellisesti. Että Daavidille jo annettiin lupaus, että hänen sukuunsa syntyy kuningas, jonka kuninkuus ei koskaan pääty. Jeesuksen kuninkuus tosin ei ollut tästä maailmasta, vaan se on vielä korkeampi kuninkuus, Jumalan valtakunnan kuninkuus. Ja Marialle profetoitiin, että tämä poika olisi enemmän kuin vain ihminen. Hän olisi korkeimman poika, Jumalan poika. Ja aina kun puhutaan pojasta, niin hän on väistämättä samaa olemusta kuin hänen isänsä ja äitinsä, samankaltainen. Ja Jeesuksesta tuli täysi ihminen, kuten hänen äitinsä Maria. Mutta hänestä tuli myös täysi Jumala, kuten hänen isänsä Jumala. Ja Jumala tunnusti Raamatussa hänet kahdessa eri kohtaa omaksi pojakseen. Kasteessa Luukas 3.22. Sinä olet minun rakas poikani, sinuun minä olen mieltynyt. Ja toisen kerran kirkastusvuorilla ollessaan opetuslasten kanssa Luukas 9.35. Tämä on minun poikani, minun valittuni, kuulkaa häntä. Eli Jumalan itsensä ilmoitus seurata Jeesusta, kuulla häntä. Ja Maria ei epäily enkelin sanomaa, vaan hän sen sijaan uskoi, mutta kysyi, että miten mahdoton tulee mahdolliseksi käytännössä. Maria ei ajatellut tätä luonnollista selitystä, että sitten kun he on Joosefin kanssa naimisissa, niin että se on sen ajan juttu, vaan hänelle se oli tässä ja nyt asia, niin kuin enkeli oli myös tarkoittanut. Eli tavanomaiset vaihtoehdot eivät tulleet kyseeseen. Tarvittiin uskoa ja luottamusta. Ja Maria sai vastauksen. Pyhä henki, Jumalan voima, saa tämän aikaan. Eli pyhä henki tulee sinun yllesi, korkeimman voima peittää sinut varjollaan. Tai vanhempi käännös, korkeimman voima varjoaa sinut. On sama ilmaisu kuin mitä siellä ilmestysvuorolla tapahtui. Siellä loistava, säteilevä pilvi, jossa oli Jumalan läsnäolo, peitti Jeesuksen ja nämä kaksi profeettaa. Eikä siellä se Jumalan kirkkaus ilmestyi. Ja sama lupaus samoilla sanoilla ilmaistiin Marialle, hänen niin kuin Jeesuksen alkunsa saaminen hänessä.
Eli Jumalalle on kaikki mahdollista, Jumalalle, joka on luonut koko maailman kaikkeuden. Ja 38. Silloin Maria sanoi, minä olen Herran palvelijatar, tapahtukoon minulle niin kuin sanoit. Palvelijatar voidaan tässä kääntää myös sanalla orja. Orja on siis täysin omistajansa määräysvallassa oleva henkilö. Ja Maria asetti itsensä siihen asemaan suhteessa tähän enkelin antamaan sanomaan. Ja Maria otti Jumalan tahdon oman tahtonsa määrittelijäksi. Mikä luopui omastaan ja otti orjan muodon, aivan kuten Jeesuksesta sanotaan Filippiläiskirje 2, jakeet 6-8. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan. Hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa. Hän alensi itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Samalla tavalla kuin Jeesus antoi oman tahtonsa Jumalan käyttöön, myös Maria toimi samalla tavalla. Eli hän käytti omaa tahtoaan jatkossa sen hyväksi, mitä Jumala oli hänelle ilmoittanut. Eli se ajatusmalli, mikä hänellä oli ennen tätä enkelin kohtaamista, muuttui vähän erinäköiseksi. Ja hän liitti itsensä siihen Jumalan antamaan tehtävään ja myös oman tahtonsa sen päämäärän toteutumiseen. Ja Marialle myös annettiin vahvistus tästä, merkki. Eli tämä on totta. Eli profetoitiin, että hänen sukulaisensa Elisabet oli myös raskaana, ja sitten kun Maria sinne meni, havaitsi, että tämä on totta, ja se myös vahvisti hänen uskoaan. Ja monesti edelleen meidän aikana Jumalan kutsumus tulee meille enemmän kuin yhden kerran, että Jumala vahvistaa sen, niin kuin nostaa sitä uudelleen vahvemmaksi, että mihin suuntaan hän meitä on viemässä, mitä hän on tekemässä, millä tavalla on meitä varustamassa. Ja myös tämä uskoontulo on monasti, Raamattu puhuu, että Jumala kutsuu kahdesti tai kolmesti, jolloin on semmoinen etsikkoaika, että nyt olisi taivas auki juuri sinulle. Mutta tämä koskee usein myös sitä elämäntehtävää ja elämää Jumalan valtakunnan lähettiläänä. Että hän vie päämääränsä eteenpäin meissä. Ja se, että kun Maria otti tämän lupauksen ja profetian vastaan ja samoin tämä Elisabet suhteessa Johannekseen, niin molemmissa syntyi valtava kiitollisuus siitä, että Jumala on huomioinut heidät, Jumala on täyttänyt heidät pyhällä hengellään. Eikä se taivaallinen ilo täytti ja valtasi heidät. Ja monet meistä on kertonut samanlaisista hetkistä omassa elämässään, kun Jumala puhuu tai kun oma mieli suostuu Jumalan suunnitelmaan, niin me ei olla niin kuin alamaissa, vaan me ollaan ikään kuin yläilmoissa. Että Jumalan ilo täyttää meidät. Ja se on yksi vahvistus siitä, että Jumala on tosissaan siinä, mitä hän meille puhuu. Eli Pyhä Henki itse vallottaa meitä, iloitsee meidän kanssa. Ja Jumalan rakkauskertomus ihmisten keskuudessa saa taas yhden ilmenemismuodon lisää, kun me liitytään siihen, mihin hän on meitä viemässä. Maria suostui silloin tähän Jumalan suunnitelmaan, mutta samalla hän otti suuren riskin. Hänet olisi voitu kivittää tämän raskauden takia. Hän oli Joosefille kihlattu, mutta eivät olleet vielä avioliittoon vihittyjä. Ja siihen aikaan se kihlaus kesti tasan vuoden, ja nyt se oli vielä, aika oli vielä kesken. Ja uskottomuus oli silloin niin kova juttu, että oli lupa siis kivittää ihminen kuoliaaksi.
jos ei tätä aviolupaustaan pitänyt kihlausaikanaan. Ja Jeesus merkitsi Marialle muitakin koetuksia, kuten hänelle profetoitiin Jeesuksen ympärileikkauksen yhteydessä Luukas 2 ja 35. Sinun oman sydämesi läpi on miekka käyvä. Eli sinun omankin sydämesi läpi on miekka käyvä. Ja vanhempi käännös sanoi, että sinun sielusi lävitse on miekka käyvä. Eli kutsumus on usein myös vastoinkäymisiä, henkilökohtaisia menetyksiä, joiden kautta kuitenkin Jumala toteuttaa suunnitelmaansa. Se on osa sitä. Ja tästä on myöhemmät kertomukset sitten esimerkiksi Markus 3:21. Kun Jeesuksen omaiset kuulivat kaikesta tästä, he lähtivät sinne ottaakseen hänet huostaansa, sillä he luulivat, että hän oli poissa tolaltaan. Ihmisiä siis parveili Jeesuksen ympärillä ja hänestä puhuttiin kaikenlaista ja omaisten tulkinta oli, että nyt tarvitsisi poika hakea kotiin. Ja varmaan se oli äidille kova paikka. Mutta niinhän siinä ei sitten käynyt. Häntä ei haettu kotiin, vaan hän jatkoi tehtävänsä. Ja myöhemmin kerrotaan, että myös Jeesuksen veli Jaakob liittyi opetuslasten joukkoon. Johannes 19:25 on sitten sieltä Jeesuksen ristiinnaulitsemisen kohdalta. Jeesuksen ristin luona seisoivat hänen äitinsä ja tämän sisar sekä Maria, Kloppaksen vaimo ja Magdalan Maria. Eli Jeesuksen äiti oli todistamassa oman poikansa kuolemaan, niin kuin hänelle oli profetoitu, että sinun omankin sielusi lävitse on miekka käyvä. Tästä on myös muita näkökulmia olemassa, mutta uskon, että kukaan äiti ei katso rauhallisin mielin poikansa ristiinnaulitsemista. Varsinkin kun oli kysymys hyväntekijästä. Ja luulisin, että aika monella on tämän kaltaisia kokemuksia, ei näin rajuja, mutta sellaisia kokemuksia, että kun on lähtenyt Jeesusta seuraamaan, niin on myös tullut aivan käsittämättömiä vastoinkäymisiä, mitä ei uskoisi todeksi. Ja minkä varsinkin kokee, että tätä en ole ansainnut, mutta silti niitä tulee meidän elämään. Eli se merkitsee meille vastoinkäymisiä menestymisen rinnalla ja johtunee siitä, että meidän vastustajamme ei pidä siitä, että alamme seurata Jeesusta konkreettisesti. Jos emme seuraisi Jeesusta, niin todennäköisesti saattaisimme elää aika harmitonta elämää, mutta myös ilman taivaallista iloa, joka täyttää meidät silloin, kun Jumalan pyhä henki valtaa meitä ja nähdään Jumalan tekoja ympärillämme ja myös siinä, että saadaan olla siinä osallisena. Se on niin kuin iloa, jota ei saa mistään muualta. Se on Jumalan antama ilo ja on varmaankin kysymys siitä, että ollaan niin kuin yhteydessä Jumalan kanssa erityisellä tavalla. Vähän niin kuin näissä Remon ja Annen esiottamissa Raamatun kohdissa, että se yhteys on konkreettista, toimivaa. Jumala myös iloitsee meissä ja meidän kautta, yhdessä meidän kanssa. Ja silloin kun Jumala kutsuu meitä johonkin, niin se tarkoittaa, että koko polku on valmiiksi mietitty Jumalan taholta. Meille se voi olla outoa, yllättävää ja että pystynkö tuohon, onko haaste liian suuri. Työelämästä muistan 80-luvun alkuvuosina, kun olin valmistunut insinööriksi ja rakennusliikkeessä töissä, ja mulle tarjottiin vähän itseäni suurempaa hommaa, ja joku psalmin paikka tuli heti mieleen, että se oli joku tämmöinen teksti psalmeista, kallio, joka on edessäni tai johon pitäisi kiivetä, on minulle liian korkea. Mutta se oli työnantajan haaste ja hän näki, että kyllä tuosta äijästä siihen on. Ja vuoden kuluttua huomasi, että tämähän on ihan normaalia duunia, että ei tässä ole mitään ihmeellistä.
mutta se liikkeelle lähtö voi olla haasteellista. Mutta uskon, että myös Jumalan antamassa kutsussa niin meille tulee näitä ikään kuin kynnyskohtia, jossa me arvioidaan enemmän itseämme kuin sitä, mitä Jumala on jo valmistanut. Eli jos Jumala meitä kutsuu, niin siellä on valmistetut asiat. Vastoinkäymisetkin on hän huomioinut, ettei ne estä sitä hänen suunnitelmansa toteutumista. Siihen liittyy kaikki armolahjat, oppimispolku ja yhteistyökumppanit, joita me aina tarvitaan, työtoverit, toimeentulo ja elämän tarpeet. Me ollaan Jumalalle rakkaita ja niin myös ne meidän ympärillä olevat ihmiset, joille me olemme Jumalan lähettiläitä. Ollaan juuri niin kuin näitä kuninkaan adjutantteja, jotka valmistelee Jeesuksen tuloa toisten ihmisten elämään. Tai hänen tekojaan meidän ympärillä olevine ihmisten elämässä. Rukoillaan. Me kiitetään, josta meillä on se kutsu olla lähellä sinua, olla sydänystäviä, rakastettuja ja rakkaita sinulle. Ja myös, että saamme itse ilmaista omaa rakkauttamme ja kiintymystämme sinua. Ja tule Pyhä Henki ja täytä meitä tänään aivan vaan niin kuin lisää ja lisää, niin että sinun olemus meissä saa muotoa, valtaa ja vallottaa meidät niin, että palvellaan me sitten sanoilla tai teoilla tai vaan läsnäolollamme, niin meidän ympärillä olevat ihmiset saa kokea, että Jumala rakastaa heitä, he on Jumalalle rakkaita, mutta he on myös meille rakkaita, että heidän sydämensä voi antautua sulle, ottaa sinut vastaan elämäänsä. Ja kiitos, että tähän kaikkeen meitä myös kutsut. Aamen. Haluaisiko joku nostaa tästä jotain keskusteluun tai kommentoida tai mitä heräs? Olkaapa hyvät. Joo, kiitos. Ole hyvä. Haluaisin kun tuolla aina säästetään viimeiseen iltaan niin kuin paras viini tuolla valtakunnallupoille tiimissä. Niin viimeisenä iltana aina niin ehtoolliskokous. Se on todella hieno. Hyvä. Ja Martti Vahtikin oli nyt meillä siellä mukana. Ja Tampere oli hyvin edustanut tällä hetkellä. Jumala tekee hyvää työtä tuon tiimin kautta. Mä oon paljon oppinut tänä kevään uusia asioita. Sepä hyvä. Sitten vaan käytännön toimintaan opittua. Silleen se jää sitten eläväksi. Olisiko vielä joku näkökulma? Valmistettuja jo valmiiksi, kyllä. Anne sai ihan sama. Joo, eikä kaksi vahvistusta. Joku se yhdessä sanoit vielä sen sille, että tie tai polku on valmis, niin.
Kyllä. Mutta sen Elisabetin hedelmättömyyden merkitys ehkä oli just siinä, että ymmärrettäisiin, että tämä on Jumalan ihme. Jumala on tekemässä jotain merkittävää, kun Johannes syntyi Elisabetin vanhoilla päivillä. Myös aviomies oli jo iäkäs, eikä olisi enää normaali systeemillä saanut lasta aikaan. Niin. Eikä me ei olla omalla asialla, vaan Jeesuksen asialla, kyllä. Juha. Joo, ja sitten toi kohta ainakin mua koskettiin, että se, että näissä molemmissa naisissa syntyi tämä suuri kiitollisuus, eli taivaallinen ivo, ne suostuvat siihen Jumalan tahtoon. Joo. Eli se Jumalan tahtoon suostuminen, niin se ei ole jotakin sellaista raskasta, mikä painaa meitä maalla, vaan joo, siihen liittyy ilo ja innostus ja semmoinen palo, että nyt täytyy mennä eteenpäin. Ole hyvä. Mä oon vähän mattimyöhässänä, mutta se mitä mä tuossa aiemmin sanoin, niin sitten sen jälkeen Anne meni lukemaan tuonne eteen Raamatun kohdat. Ja kun mä kuulin ne Raamatun kohdat, niin mä ajattelin, että okei, näissä on sitä jotakin, joka liittyy tähän seurakuntaan. Musta olisi tosi kiva, jos Anne voisi vaikka sanoa ne Raamatun kohdat vielä, taikka sulle, vaikka mulle ja sitten Jukalle. Se oli korkean veisun teksti, eikö ollut? Ja Johanneksen evankeliumista. Joo. Kerran tuolla on hedelmättömyys sana, niin mä en ole koskaan ennen ajatellut näin, vaan niin hedelmä, mitä on pyhän hengen hedelmät, mä syrjäytin vähän aiheesta. Niitä mietin yhtä aikaa, kun kuuntelin Simo. Hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, oliko lempeys, ystävällisyys, hyvyys, itsehillintä, oliko vielä joku? 9 on kaiken kaikkiaan. Sen verran myös. Niin. Niin, se on hedelmä. Hedelmä, niin, se on yksittäinen hedelmä. Ja näitä Jumala tuo meissä esiin ja myös meidän haasteelliset kohdat elämässä usein johtaa siihen, että näissä voidaan kypsyä. Silloin kun omat heikkoudet tulee esille, niin näet, että minussakin on yllin kyllin vielä tekemistä. Jumalalla on työtä minussa. Joo. Ja ei pidä säikähtää karkkoisuutta. Ole hyvä. Mä haluaisin tietää, että miten tämä palatset seurakunta on syntynyt, että kuka sai niinku idea tuolla. Osaatko nyt sanoa? Sanoa. Jumala tietenkin, mutta kukaan. Jumala lähti palvelemaan ensimmäisenä. Niin. Joo, kyllä mä osaan sen sanoa. Eri henkilöt kävi rukoilemassa toisistaan tietämättä Kinopalatsin portailla. Se oli silloin tyhjillään ne ovet lukossa, että Jumala, että tähän täytyisi saada seurakunta. Ja he koki, että Jumala kehotti heidät sinne rukoilemaan. Ja sitten oli useilla henkilöillä näky karismaattisesta seurakuntatoiminnasta, ei välttämättä seurakunnasta. Me oltiin Remon kanssa näitä, jolloin oli näkyä siitä, että armolahjat toimii ja seurakuntalaiset on aktiivisia hengellisiä työntekijöitä ilman, että pitää olla opiskeltu johonkin virkaan. Ja sitten oli ylipäähän Markku, jolla oli näky myös seurakunnasta. Ja sitten hän kutsui tiimiä koolle, että tämmöistä hän kokee, että Jumala on hänelle puhunut ja tiimissä siellä suunnilleen kaikki jäivät mukaan, joita hän kutsui ja alettiin sitten rukoilla ja kehitellä, että mitä se olisi käytännössä ja myös hengenuudistus kirkossamme liittyy tähän mukaan. Oltiin silloin Markun kanssa myös siinä hallituksessa ja
Ja siellä nähtiin sama tarve, koska se on nimenomaan ollut myös pitkälti maallikkoliikehengen uudistus ja tavoitteena, että hengellinen toiminta ja elämä leviää seurakunnissa ja armolahjat tulee käyttöön palvelemaan seurakuntia. Ja me oltiin sitten hengenuudistuksen tämmöinen testiversio, minkälainen on luterilainen yhteisö. Ja siihen aikaan Nokian torstai-illat oli hyvässä vauhdissa ja olivat osa Nokian seurakunnan toimintaa, että se ei ollut vielä erillinen liike. Ja se oli meidän toinen taustayhteisö, että meillä oli ikään kuin isä- ja äiti-yhteisöt olemassa. Ja sitten vuokrasopimus syntyi siitä Kinopalatsista ja se oli se mahdollistava paikka, missä tämmöinen toiminta voisi tapahtua. Ja käytiin myös piispan juttusilla. Kortekangas Paavo oli silloin piispana ja hänellä oli hyvin isällinen suhtautuminen ylipäätään kaikkiin asioihin ja myös meidän hankkeeseen. Ja hän näki tämän hengellisen todellisuuden tässä niin kuin kirkon tilanteessa ja sanoi, että yksi lause, me siis puhuttiin enemmänkin, mutta tämän lauseen sai julkaista. Hän sanoi, että kirkkomme ongelma ei ole hallinnollinen, vaan se on hengellinen. Ja tämän ongelman ratkaisemiseksi tarvitaan erilaisia vaihtoehtoja, joiden joukkoon tämä yritys, alleviivattuna yritys, kuuluu. No niin, tätä yritystä on kulunut ensi pyhänä tulee kuluneeksi, vai eikö kahden viikon kuluttua tulee kuluneeksi 29 vuotta. Joo. Toinen 4.95 oli ensimmäinen julkinen tilaisuus. Yes. Ja sen jälkeen näitä yhteisöjä on nyt syntynyt Suomeen sitten yllin kyllin ja suunnilleen kaikki on syntynyt suoraan seurakuntien sisälle, että mutta joissakin yhteisöissä on myös yhdistys mukana, niin kuin meillä. Että silleen, kun yksi sai asian liikkeelle, sitten muualla se lähti hyvin nopeasti leviää. Että tuli Helsinkiin tämä verkostoyhteisö, joka toimii edelleen, ja Jyväskylään tuli kohtaamispaikka, ja sitten niitä on tullut vaikka kuinka paljon. Ja näiden yhteisöjen tämmöinen koulutustapahtuma oli tämä, missä nyt oltiin loppuviikosta. Se oli tämmöinen lyhyt vastaus, joka kesti aika kauan. Joo. Kiitos. No niin. Sitten mä haluaisin tietää, että mikä tämä kirkon niin kohtalo on nyt sitten, kun ne piispa meni tekemään semmoisen virheen. Se on helppoa. Kysyt joltain profeetalta. Muut ei taida siitä olla vielä perillä. Oliko Lassella joku kysymys? Okei. Okay. Joo. Joo, kirkolliskokous siitä päättää ja rukouksilla on merkitystä tässäkin asiassa, että mikä siitä päätöksestä sitten tulee. Mutta oli todella yllättävää, että ainoastaan yksi piispa pysyi raamatullisessa näkökulmassa tässä asiassa. Jees. Olisiko vielä vai mennäänkö seuraavaan vaiheeseen? Tässä tilaisuuden päätteeksi voidaan rukoilla henkilökohtaisesti, kuka tarvii. Samaan aikaan on myös tuolla sitten kahvittelu menossa ja jos ei ole ketään sopivaa näköisellä, niin voi tarttua seuraavaksi sopivaan, että rukoillaanko. Ja voi myös pistää rukousrinkejä liikkeelle ja toinen toisiamme palvella sillä tavoin. Kerätään seuraavaksi vielä kolehti tämän seurakunnan tarpeisiin. Ollaan tässä vuokralaisina ja maksetaan kulumme muutenkin itse. Tuossa on myös Markolla pankkikorttilaite, sillä voi pankkikortilla osallistua ja sitten myös kolehtikippo kiertää. Ja tuon kolehdin ja ylistyksen jälkeen Remo tulee sitten johtaa meitä rukoukseen. Kiitos tästä.
Herra, me rukouksessa lähestymme sinua. Me etsimme kasvojasi, sinun pyhän henkesi laskeutumista. Herra, sä näet meidän niin monet kysymykset ja asiat, jotka me haluamme tuoda sinulle. Herra, me pyydämme, että anna pyhän henkesi koskettaa, eheyttää, uudistaa, luoda uutta. Anna meidän pyhän hengen kautta rakentaa suhdetta sinuun. Tule pyhä henki. Tule rakkauden ja lohdutuksen henki. Anna rauha sydämiimme. Sinun rauhasi, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi. Anna sen laskeutua sydämiimme. Ja Herra, me näimme, että on niin paljon semmoista, mikä painaa meidän mieliämme, jopa tässä yhteiskunnassa ja koko Euroopassa. Mutta me pyydämme, Isä, että anna sinun yliluonnollinen rauhasi. Ota meistä pois väärät pelot. Anna meidän tuntea, että sinä olet enemmän kuin ymmärrämme. Ja sinä ohjaat meidän askeleita. Varjelle meidän päivämme matka. Herra, me tuomme nämä rukousaiheet. Mä luen ne kohta sinun eteesi. Pyydämme, että ohjaa jokaisen askeleita rakkautesi tähden. Jumala, tule myrskyn lailla ja hiljaa. Molempia tarvitaan. Appa, sinä tiedät. Tyttärelleni rukousapua selässä olevan fasettilukon paranemiseen. Ilmeisesti on fasettilukon paranemiseen. Rakas taivaallinen Isä, tarpeita on paljon. Avaa silmäni, avaa minulle paikkani. Ihan loppu. Avustajani puolesta ei löydy sanoja, niin isoja asioita. Apua. Rakkaan tyttäreni puolesta raivaa esteet yhteydenpidossamme ja anna hänelle uusi henki Jesuan nimessä. Suurien asunto-ongelmien vuoksi, Herra, kuule minua ja veljeni Jeesuksessa. Ystävän puolesta, joka juuri menetti miehensä, eikä meinaa saada elämästä kiinni. Varjelusta Israelille, että terroristit jättäisivät maan rauhaan. Apua Gazan ihmisille, joita käytetään ihmiskilpinä. Pyydän esirukousta erilaisiin ahdistustiloihin. Yöllä kun uni katkeaa, niin ahdistavat ajatukset nousevat helpommin pintaan. Lakkaamatta pyydän Jeesus apua. Miksi aviomiehine puhuu minulle rumasti ja loukkaa sanoillaan? En jaksa enää. Hain kohta avioeroa, jos mikään ei auta eikä mikään muutu. Jumala, ohjaa avioliittamme ja mieheni uskoon, että yksi ihminen pääsee irti alkoholismista ja huonosta suhteesta, että yhdeltä väistyvät kivut. Isä, me tiedämme, että me niin helposti otamme harteillemme näitä kaikkia taakkoja, monenlaisia kysymyksiä. Mutta tänään, Herra,
Me halutaan jättää nämä taakat sinulle. Ota ne kantaaksesi, vie ne rukouksen maljaan ja kosketa pyhällä hengellesi ja parantavalla ja ohjaavalla rakkaudellesi, niin että tapahtuu se, mitä me pyydämme. Herra, sinä olet elävä ja todellinen. Kiitos siitä. Anna meidän tuntea sinun läsnäolosi kosketus näiden asioiden tiimoilta. Anna rauhan laskeutua näiden ihmisten ylle, jotka rukouksia ovat pyytäneet. Anna parantamisen lahja. Anna myös eheyttämisen ja uudistumisen lahja, niin että perheet eheytyvät. Jeesus, kiitos, että sinä rakastat meitä. Kiitos, että sinä kuulet meidän rukouksemme. Kiitos, että sinä olet armollinen sovitustyösi ja rakkautesi tähden. Tule, Pyhä Henki. Pyydän myös, että täytä kaikki seurakunnan tarpeet, kun on kerätty tämä lahja sinun nimesi ja kunniasi tähden. Ehkä me luetaan yhdessä kaikki vielä Herran siunaus. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tietysti vielä meillä on hetki ennen kuin mennään tuonne kahvilan puolelle. Jukka valmistelee sitä tuolla, niin jos on vielä joku akuutti aihe, joka nousi mieleen tämän rukouksen aikana, niin sen voi vielä ottaa esille. Olkaa hyvä. Me pyydämmekin koko ajan, että Pyhä Henki vaikuttaa kaikessa. Kiitos, että Herra, vaikutat enemmän kuin ymmärrämme. Anna meille sellainen rohkeus etsiä sinun kasvojasi. Huuda vähän. Se ei mulla ole mitään. Mä ajattelin, että sä olit sanomassa jotain. Okei. Okay. Ehkä mä vielä jatkan sen verran, että Herra, sä näet näitä meidän tosi isoja kysymyksiä, erityisesti Euroopassa. Ukrainan ja Venäjän sota ja kaikki se, mitä tulee pelkoa näistä koko tämän Suomen kansan ja Euroopan ylle. Mä pyydän, että anna sen pelon olla sinun, voisiko sanoa vähän asusti, mielisuosiosi, niin että ihmiset etsivät sinun kasvojasi, elävän Jumalan kasvoja. Sitä me, Herra, pyydämme, että he kysyvät, että mikä on elämän tarkoitus. Sitä me rukoilemme, Herra, rakkautesi tähden, että Pyhä Henki saa koskettaa niitä ihmisiä, jotka tällä hetkellä etsivät elämän tarkoitusta. Kaikkialla Suomessa ja koko Euroopassa. Tule, Pyhä Henki. Tule myös sinne Israelin Palestinan tilaan, niin kuin täällä pyydettiinkin. Anna meidän nähdä, että sinä olet elävä ja vaikutat ja todellinen. Tätä me pyydämme. Aamen. Sitten varmaan lauletaan vielä ja mennään kahville.